Siinä oli vanhaa herkkuu täällä. Back in 2016. Hei, tänä keväänä me ollaan kierretty koko länsimainen maailma, Pohjois-Amerikasta Eurooppaa, 62 kaupunkia, 14 maata, 3 kuukautta. Mutta hän törkein siisti on takas Suomessa, Pohjois-Suomessa, koti Tantereella. Iso käsi kaikille teille, tulitte mestolle. Ja seuraava biisi saattaa olla tuttu, varsinkin teille siinä edessä. Mä en tiedä, teille takana. Enough!